Moikka, mä oon Milla ja mä kuvaan tänään maideita. Eli mulla on tänään tosiaankin tunti. Eli tässä on tosiaankin Fanni ja se on mun toinen hoitoheppa. Ja se on vuonahevonen. Sitten minä katsoo mun toista hoitsua. Tässä on mun toinen hoitsu. Se on Felix ja se on Appaloosa. Me ollaan tällä hetkellä sopivasti varustehuoneen edessä. Niin nyt mä menen katsomaan, että kyllä mä menen, koska siellä on tuntilistat. Okei, mä oon tällä hetkellä varustehuoneessa. Täällä on kaikki ruokia ja tämmösiä. Mutta nyt katsotaan, että kyllä mä menen Freijalla. Okei, mä otan nyt tän Freijan varusteet suoraan, ei tarvii hakea niitä. Ja sitten mä alan varustamaan sitä. Mä oon nyt valmis ja nyt mä menen sitten kentälle. Mä oon nyt ottamassa alkukäänteen ja mä oon samalla tunnilla kuin Siiri ja se menee tuolla. Ja joo, katsotaan kuinka paljon mä tästä kuvaan. Mä sain nyt hoidettua Freijan, niin nyt mä ajattelin, että mä voisin pestä Fannin, kun se on vähän likainen. Niin mä nyt pesen sen. Niin kuin näette, se on vähän likainen. Mä sain nyt pestyä Fannin, niin mä haen nyt sille loimen. Ai niin, täällä on yksi maailman söpöin asia ikinä, mutta mä en paljasta sitä teille vielä. Te saatte nähdä sen sitten videon lopussa. Nyt mä vien sitten Fannin sisälle ja sitten nyt te näette sen ihanan asian. Nyt te näette sen maailman ihanimman asian ikinä. Ja kaikki on näköjään kerääntynyt katsomaan sitä, mutta kuitenkin. Mä en kestä, se on niin söpöä. Okei, arvatteko jo mikä se on? Meidän tallilla on maailman söpöin varsa. Okei, toi varsa on nyt muutaman päivän vanha. Ja mä en kestä, kun se on niin söpö. Ja se on siis Orvokin varsa. Joo, ja se on siis ori. Okei, tää video alkaisi olla nyt pikkuhiljaa tässä, joten moikka!